puroihin vittu! Saatana paskia! Nyt lopetas ihan oikeesti! Sä lopetat ton heti! Siinä on mun sormi! Tässä paljon mua vituttaa, hei! Lopeta! Ei, lopeta! Hei! Ei, kun Aleksi nyt loppuu! Nyt loppuu! Käy on miehet tuolla! Mulla on vittu sormet poikki! Ei! Ei! Nyt puhutaan! Mitä vittu sä oot siitä? Et sä mitä sinä? Käy! Onks vaan niin paha? Ihan oikeesti! Onks vaan niin paha? Käy mun mies! Mä puhun sulle pito! Mä puhun sulle niin pito sulle! Okei? Lopeta! Älä puhu sen! Mies on mies! Käyt sä vittu Se on joku naiselle? Käyt sä naiselle?